Sons and daughters of His Imperial Majesty. It's impossible to sit when you're talking, sorry. I have to stand up. No, I'm not going to sit. Talo kuului paikalliselle levyttävälle artistille Rastafari Ras Malekotille. Talo on useiden vuosikymmenten ajan toiminut kyseisen rastaleirin keskuksena. In my opinion, the most of the songs of Mali was not understood in, in Europe, in USA, what he wanted to say. They are singing that song and they don't understand what the meaning is of that song. Well, it's the cosmic energy of the song. You might not overstand the lyrics or what it's saying, but the music and the vibes, it gives off a cosmic energy that you can feel. So the music, dance, it appeals to all nations, regardless of your knowledge of what the music is saying in terms of language. That's the whole essence and power of reggae Rasta music, the Nyabingi music. It reaches to your soul. The vibration of it is positive, so no matter where you're from, it will move you and give you vibes and make you feel uplifted. You are happy people. Yeah, because His Majesty has taken away the sadness and the suffering and make us find joy in Him to praise His name. I see you are smiling, all of you are smiling. The government has been lenient, so we can have 2 ounces to smoke. So we have our herbs, we have our jumps. Yeah, this is Jamaican herb, we have our jumps. Sehän tuoksuu aivan kukalle. Tästä tuli tää elämän ilon yrtti. Tästä nähtävästi voi tehdä teetä tai sitä voi vaikka polttaa tai jotain sitten. En tiedä. Jamaica herb, man. So I said to all the leaders of the world, yeah? Yeah. Unite and let us live as one. Yeah? Yeah. Yes, because righteousness is more than money. Righteousness and salvation is more than material wealth. Yes. Yes. Rastamiehet olivat kokoontuneet pyhäpäivän kunniaksi julistamaan sanaa ja ottivat minut toimitukseen mukaan. Rastafari. I need to be reparated. Black people in the Caribbean, black people in the African diaspora, calling for reparation for the transatlantic slave trade and the plantation slavery. Rastafari. Hail unto His Majesty Christ, last and first. Vielä tuntia myöhemmin soitto jatkui jatkumistaan. Elämäni pisin biisistä Nullapäissään voi laulaa vaikka sateenkaarasta ja siitä oletko valmista voi tunnin laulaa. Samaa säkeistä, musta tuntuu, että ei huomannut sitä laulua samaa säkeistä koko vitun tunnin. Mutta hei, mainio meininki täällä ja nyt on pakko saada vettä nimittäin. Kun ei ole yhtä korkealla lennossa kuin noin. Niin tää ei... Oli aika jättää rastat jatkamaan sanan julistusta ja minun lähteä eteenpäin. Se on kyllä niinku, se on hyvin hämmentävä niinku. Mä en tiedä, onko se enemmän niinku uskonto vai onko se niinku elämäntapa? Mutta kuitenkin he elää niinku hyvin omanlaistaan elämää ja he ovat kasvissyöjiä ja heillä on siellä puutarhoissa kasvaa nähtävästi kaikkia mitä tarvitaan. Myös sellaista kukkaa.
jota he tarvitsevat aika usein, tai eivät tarvitsevat, mutta käyttävät aika usein. Meille sanottiin, että me olimme täällä siunaus, kun kävimme täällä, koska täällä ei ollut yli kuukauteen satanut. Tänään tuli sadetta, sitten tuli aurinkoa ja senpä takia täällä on tuskallisen kuuma. Mutta toisaalta heidän sadolleen se on hyvä. Rauhaa vaan teillekin, rastafarit. Sunnuntaimessun jälkeen oli aika lähteä iltapäivän viettoon. Mä ajattelin täällä lähteä tällaiselle pienelle rantalomalle, mut neuvottiin tänne. Me ollaan siis tällaisessa jonkunnäköisessä pienmuotoisessa hökkeliviidakossa. Miten niitä on ranta? Pitää katsoa tuolla. Hello. Hi. Hello, hello. Hello. Tää? Siis tän kapakan läpi mennään jonnekin rannalle vai? Tää? Me tultiin tällaisen... Älä huikeille rannalle. Wow! Check it out, check it out. Yeah. Nyt on sellainen fiilis, että mä oon lomalla. Täällä on mahtava tunnelma tällä rannalla. Täällä on ihania, kauniita ihmisiä, ranta täynnä. Täällä on hyvä meininki, sunnuntai-iltapäivä. Tätä mä ehkä lähdin etsimään täällä.